No niin, tuli tässä vähän rillaileita. Kävin tuossa Oulussa makkaraa kaupassa ja kävin hakkeen tämmöstä yksi siinä poro grillimakkaraa. Enpä oo tämmöstä kuulu, enkä syöny, enkä maistanu ennen. Ja pitääpä kokkeilla, minkälaista tämä oikein on. Onpa siitä joku makkara puille. Ja... katsotaan ihan mielenkiinnosta, että minkälaista tämä oikein on. Kerkesin jo tuossa kahvivenki panna tuleelle, niin räätettävä se tuossa pois. Oppa vaikka siellä vähän aikaa. Joo, ei tosiaan, ei nämä hassumpia on nämä pororillimakkarat, että nyt kävi vaan sillä lailla, että sinapit, ketsupit ja kaikki tämmöiset jää pois, kun olin kyllä rillikaupasta vähän niin kuin lihapuolta oli menossa kattelee sinne, mutta kun ei ollut mitään hyviä punaleimasia, niin sitten mä tosiaan huomasin tämän, niin mä ajattelin, no kokeilapa tätä. Niin. Ei oo hassumpaa, kyllä tämä ihan makkarasta käytä.